Aloitetaan happea Lovisa ottelun jälkeen lehtitilaisuus. Peli päättyi happeille 6-3 paikalla pelaajista. Happe Otto Tikka, Lovisen Tommi Grönberg, valmentajat Ray Bachmann ja Seppo Pulkkinen. Tommi, se oli futis lukemat 2 erää, kolmannessa vähän aukes. Käytkö ristikon takaa läpi pelin kulu? No joo, 5 omia kolmannessa erässä vähän liikaa. En tiedä. Pari ehkä ei harmittaa muutama osuma siihen, että vähän tuli itse hölmöytyisiin oton vetoon ja sitten tota niin, siinä ettei kuka se viidennen laittoi, että se tuli vähän hölmöytyä. Ei. En tiedä, vähän oli kaveri jalalla parempi tänään, tuntui, että oltiin vähän myöhässä tilanteesta. Paha mennä sanoa näin heti peliä. Miten oma peli? Aika huikeita torjuntoja, oli varmaan ihan kauden parhaita pelejä. No joo, oli ihan kiva pelata. Jotenkin toi Happe on ollut semmonen jengi, joka on sytyttänyt, että mukava pelaa. Sitten kun tulee tilanteet tasaisesti, niin ei käy aika pitkäksi. Jees. Kiitos Otto. Se oli sellainen matsi. Vähän tökki maalinteko pari erää kolmannessa aukesi. Millaisia kommentteja pelistä? No joo, pari erää semmoista hankkausta ja kaveri kyllä puolusti aika kurjalaisesti siinä. Veskari pelasi hyvin, niin välillä se vaan menee. No, onneksi aukesi sitten loppuun. Miten oma peli? Yksi uppos takakulmaa, muutama maukas passi. Miten oma peli tänään? Aika perusvarmaa tekemistä, ei mitään erikoisia. Viereen tuli tuommoinen nuori neula ja Niko Ilmonen pelaamaan ja pelasi aika pirun hyvin. Millaisia kommentteja Ilmosen pelistä? Joo, kyllä koko ajan nousee uusia kavereita tuohon ja hyvä niin. Mutta hyvin kaveri pelaa, että semmoinen huonon lapsihan se on, niin välillä vähän pitää laitsee siinä. Kyllä äijälläkin on hyvä tulevaisuus vielä tuossa. Kiitos. Bakke, se oli 2 erää tosi tasaista, kolmannessa vähän alkoi vuotaa liikaa, käytyä pelin läpi omin sanoin. Joo, se oli numerollisesti tasaista. Siellä pallo oli aika vahvasti tuon kotijoukkueen hallussa. Mutta näin me nyt ollaan viime aikoina pelattu. Ja kyllä meidän niin kuin mahdollisuus ottaa pisteitä, niin se on siinä, että me puolustetaan kurinalaisesti ja veskari onnistuu, niin kuin tänään oli, mutta hyökkäyspelin osalta jäi kyllä parannettavaa, että jokunen kääntömaali siitä nyt tuli, mutta se, että meidän niin kuin järjestäytynyt hyökkäys oli niin kuin todella vaatimatonta, että jäi vähän pallot asumaan pakkien lapaa ja ei tahtonut löytää niinku syöttösuuntia ja yhteistä säveltä sen hyökkäyspelin osalta. Siinä oltiin niinku valovuosi kotijoukkuetta jäljessä. Siinä nyt varmaan suurin syntys lopputulos tänne. Mites toi loppukausi peli kerrallaan lähdetään totta kai hakemaan sitä sarjapaikan säilytystä, miltä se ohjelma näyttää? No se näyttää siltä, että on noin 3 vieraspeliä, 2 kotipeliä jäljellä. Pitää ottaa enemmän pisteitä kuin Oulu. Se on hyvin yksinkertaista. Kiitos Seppo, onnittelut pisteistä. Se ei aina välttämättä ole niin kaunista, mutta pisteet ratkaisevat. Millaisia kommentteja pelistä? No tärkeimmät, eli ne 2 pistettä saatiin tästä pelistä. Ja etukäteen oli varmasti tiedossa se, että vaikeaa tulee olemaan, tiedetään. Lovisan puolustus, kurjalainen puolustus, tiedetään hyvää maalivahtia, nämä ei ollut sinänsä yllätyksiä. Mutta se, että oma joukkueen peli täytyy olla tyytyväisiä siinä mielessä, että me vähitellen ruvetaan kontrolloimaan tätä pallollista peliä jo, että me on saatu sitä selkeästi haltuun. Ja ensimmäinen erä, vaikka me hävittiin sen 1-0, niin se pallollisesti kyllä meillä on vastattu melkein koko ajan. Ja siinä, ja mikä ei ehkä meidän vahvempia puolia ollut tuo maltti, niin Vähitellen rupeaa paranee ja pientä hermostumista siinä kolmannessa meinas tapahtuu. Kaveri tuli sitten 3-3, mutta kuitenkin vielä löytyi se vaadittava puristus siihen loppuun, että nämä pinnat tulee. Nämä ei ole helppoja pelejä todellakaan ja ei ole
1-2 kertaa, kun ollaan tiputettu pisteitä näistä kavereille, mutta nyt ollaan tällä viikolla onnistuttu kaksi näitä vaikeita pelejä selättämään, eli KRP ja nyt tämä näin. Ja sitten sunnuntaina sitten tuo Olssi, joka kuuluu tähän ihan samaan vaikeeseen sarjaan, että siellä on myös sarjapaikasta taisteleva joukkue, niin todella tuota paha paikka, ja tuossa vieressä kun vielä se on, niin tuota, siinä on samaa asetuksessa päällä. Että tosi tyytyväinen on näihin pisteisiin ja katson noita teorioita, tykkään näitä laskeskella, nyt varmasti ettei niinku play-off-paikkaa, että se on nyt niinku teoriassa varma, että jatkuu sillä tavalla, että tullaan niinku 8. Että sillä tavalla tuota lähdetään tästä nyt parantamaan sitä asemaa koko ajan sit siihen play-offiin näin, että ei mitään, hyvällä tiellä ollaan tällä hetkellä, mutta tuota vielä on tämän viikon peleistä niin 1/3 jäljellä ja ajatuksilla keskittyneen siihen. Varmaan kokeneen coachin silmään miellytti tuo Niko Ilmosen esiintyminen, kyllä aika ennakkoluuton match. Ehdottomasti, ja kyllähän tuota, tiedossa on, että taitava on, ja niin kuin Ottokin sanoi, että taiteilijasta on kyse, että sillä tavalla kun se taiteellisuus säilyy, mutta semmoinen sopiva kontrolli kuitenkin siinä hommassa, ja tuommoinen kokeinen konkari pannaan viereen siihen, niin kyllähän se pitää sen joissa. Ja hyvä, erittäin hyvä kaveri on kyseessä, ja jokainen minuutti on kokeinen vähän pankkiin tuota, mitä tulee. Sitä ei tiedä vielä, että minkälaiseen rooliin tässä kevään mittaan nousee, mutta tärkeä kaveri sekä meille että alle. Tosi hyvä esitys. Mikä muuten Eemi Lukkosella, oliko mitään? Ei, siellä tuli selkä, vaan se ei vaan kerta kaikkea etsiä, se vaan rupesi kramppaa siinä toka erään aikana ja ei vaan pystynyt jatkamaan. Täytyy toivoa, että ei mitään pahempaa ole. Että kyllähän näitä haavereita nyt on jo ihan riittävästi, että niitä tarvitaan yhtään enempää. Sitten vielä tuo KC ja Otto, kun vielä testasta kummalla on kovempi pää tuossa lopussa. En tiedä, kumpi siinä tuota sitten pärjäsi, mitä nauri ottaa. Että tuota, varmaan tikattavaksi lähtee. Otto on näyttänyt, että ihan vissiin. Meille ilmeisesti ei tarvitse tikkejä. Toivotaan, että kaikki on sisäpuolella. Kyllä. Siitä koskaan olin varmaan ainakaan meidän porukan osalta, mutta tuota suurin piirtein. Vähän pysyy niin pelillä mukana, niin tuota se on pääsiä. Ja toihan oli ihan normaali peli, tuollaisia sattuu pelissä ja sitten voi mitään. Niitä joskus vaan osumia tulee. Alright, jos ei muuta jatkokysymyksiä ole, niin kiitos tästä ja Loviselle turvallista kotimatkaa. Kiitos.